kierros 26 ja pallo pyörii taas. Mielenkiintoisimmat totta kai Ruhrin derby. VVP vastaan Schalke 04. Kaupungit lähellä toisiaan, mestaruuskandidaatti vastaan ikivihollinen. Millä taktiikalla Schalke tulee pelaamaan? Tiukan puolustuspelin kautta nopeita vastahyökkäyksiä. Fantastinen hyökkäyskalusto Lucia Favrella käytössä. Miten tulee käymään? Katsotaan. Mahdollinen tuleva mestari matkustaa pääkaupunkiin nousijaporukan luokse. Onko Unionilla, Rautasella joukkueella mitään mahdollisuuksia Bayernia vastaan? Itse en näe mitään muuta saumaa kuin hyvä päivä. Rytmi ei vielä löytynyt. Siinä Unionin mahdollisuudet. Suomalaisten kohtaan. Nikke vastaan Luke. Leverkusen ennen taukoa lennossa. Werder suurissa vaikeuksissa. Nyt pitää pisteitä hakea jollain tavalla. Haetaanko ne tässä ottelussa maanantai-iltana? En tiedä, mutta sen tiedän. Lauantaina starttaa ja tällä ottelulla.